Tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana Katri Kulmuni, keskustan puheenjohtaja, ja hänen kanssaan keskustellaan isoista isänmaata koskevista asioista. Tervetuloa dosenttiin, Katri. Kiitoksia. Katri, minkälaisen puheenjohtajan ja puoluejohtajan keskustaja Suomi saa itselleen, jos sinut valitaan puheenjohtajaksi syyskuussa? Eli minkälaisilla käsillä tartut nyt keskustan lippuun? Tarmokkaan ja työtelijään puheenjohtajan. Me on kuluneen vuoden aikana mennyt läpi semmoisen mankelin, että ei moni poliitikko koko urallaan. Joten mietin, mitä tehdä, ja mietin myös, kuinka keskustaa johtaa. Ja sä oot käynyt kiertämässä sitä kenttää ja käynyt kysymystä ihmisiltä asioita ja oot kuulostellut ihmisten mielipiteitä. Eli sä oot siellä pinnalla näissä mielipiteissä. Kyllä, keskustan täytyy olla ihmisten iholla. Keskustan täytyy mennä kentän kautta ja kansan kautta saada suomalaisten luottamus. Ja tällä hetkellähän niin ei ole itse asiassa oikein vuosiin enää ollut. Ja keskustan täytyy tarjota ihmisille siihen näköalattomuuteen ratkaisuja, joita nyt niin monella valitettavasti Suomessa on. No, puoluekokoushan on syyskuussa ja siellä on paljon ihmisiä. Ja näyttää siltä, että Etelän media on jo valinnut oman puolensa tässä taistelussa. Mutta voiko keskustan kentän ääntä manipuloida tai vääntää toiseksi? Ei sitä voi. Jokaisella puoluekokousedustajalla on yksi ääni. Ja minä en ole ikinä ollut mikään gallupien suosikki. On varmasti niin, että myös se linja, mikä mulla on, niin se saattaa olla välillä kulmikaski. Ja se ei aina tietenkään kaikkia toimittajia tai mediataloja sitten miellytä. Mutta se on minun johtaman keskustan linja, alueellisen tasa-arvo, vihreyden, sosiaalisen oikeudenmukaisuuden linja. Ja sillä linjalla minä ajattelin viedä keskustaa eteenpäin. No, kunnallisvaalithan on myös edessä ja nyt sitten puhutaan kovasti siitä, että keskusta on menossa alaspäin, sen trendi on laskeva. Miten tämmöiseen laskevaan trendiin sitten tartutaan? Mikä on se viisasten kivi, se avain, jolla keskusta lähtee nousuun? Keskustan täytyy olla kansan keskuudessa ja se vaatii jatkuvaa kampanjointia. Ja puoluejohtajana me on tietenkin siihen valmis. Keskusta koki historiallisen huonon vaalituloksen vuosi sitten, joten tilanne on hyvin poikkeuksellinen. Ja se vaatii myös poikkeuksellisia keinoja. Kuntavaalit on paikallisvaalit, ja puoluejohtajana tietenkin tukisin jokaista kuntaa, jossa keskustalaisia ehdokkaita on. Ja olen itse asiassa luvannut kiertääkin jokaisen kunnan. Että kyllä se vaatii sitä, että keskusta on suomalaisille läsnä ja näyttää tien eteenpäin, kuinka ihmiset saa siihen näköalattomuuteen, lohduttomuuteen toivoa. Minua huolettaa se, että meillä on maa, alueet, osin kaupunginosatkin jakautumassa menestyjiin ja häviäjiin. Ja niin ei voi olla. Eli silkkihansikkailla ei keskustaa voi johtaa jostain Helsingistä, vaan sitä pitää johtaa kentältä. Kyllä sitä täytyy johtaa kädet savessa ja joukkoja johdetaan joukkojen keskeltä. Kentältä viedään eteenpäin tätä kansanliikettä. Että tämä vaatii kyllä sitä, että johtajalla on aikaa puolueelleen ja sitä mulla on. No miten sitten hallitusasema, onko se itseisarvo? Pitääkö ehdottomasti keskusta olla hallituksessa aina? Keskusta on sen kaltaisissa hallituksissa, joissa me saamme ja tärkeitä tavoitteita suomalaisten eteen vietyä eteenpäin. Ei suinkaan se, että keskusta on aina hallituksessa ole itseisarvo. Keskusta on sen kaltaisissa hallituksissa, jossa taloutta voidaan tasapainottaa, jossa yrittäjyyttä viedään eteenpäin, jossa uusiutuvaa energiaa saadaan edistettyä, alueellista tasa-arvoa, luonnonvarojen kestävää käyttöä. Tämän kaltaisissa asioissa keskusta on matkassa, mutta hallituspolitiikan lisäksi keskustan täytyy aina tehdä myös omaa tulevaisuustyötä ja tätä työtä ennen kaikkea puoluejohtajana olen johtamassa. No meillä, Katri, meillä dosentissa on aina annettu vieraalle mahdollisuus kertoa vähän jotain itsestä ja siitä, miten hänestä on tullut se, mikä on. Ja nyt täytyy kysyä, mistä Katri olet kotosi? Minä olen kotoisin Suomen länsirajalta, Tornionlaaksosta, Torniosta, Lapin maakunnasta. Eli näetkö, että olet enemmän torniolainen vai lappilainen?
No, Tornio on ollut kyllä aina Lappia minun elinajan. Tornion laakso on varmasti semmoinen identiteetti, joka minua on hyvin vahvasti muokannut. Että me tuun toinen jalka Ruotsista ja toinen Suomesta. Mikä se on se identiteetti? Oikein jos ihan muutamalla sanalla sanoisit, mikä on Tornion laakson identiteetti? No kyllä se on semmoista rajatonta vapautta. Että vaikka mulla on Suomen passi, niin minä koen kuitenkin, että mulla on melkein kaksi kotimaata. Ja perheethän on ollut molemmin puolin rajaa ja harrastukset ja ystävät, joten se niin kuin sisään kasvanut kansainvälinen ote, minkä olen sieltä kotiseudulta ja Tornionlaaksosta saanut, niin se on kyllä muovannut minun identiteettiä todella paljon. No sä oot myös kansainvälinen, osaat monia kieliä, mutta sitten se identiteetti on siellä. Miten tärkeä se on? Voiko ihmistä ottaa sen identiteetin pois? Kaikki on jostakin kotoisin ja minä olen kotoisin sieltä Tornionlaaksosta ja se, että minä olen saanut kasvua kahden maan raja-alueella, niin on kyllä antanut mulle semmoisen avoimen maailman käsityksen ja innostuksen kansainvälisyyteen ja perehtymiseen ja innostuksen kielitaitoon ja siihen, että on aina tärkeää seurata laajasti, mitä maailmassa tapahtuu. No miten jos ruvetaan laulamaan, niin meneekö Lapin maakuntala? No me laulettiin itse asiassa koulussa Tornionlaakson maakunta. Eli heillä on omansa? Kyllä Tornionlaaksossa on oma laulu, että on sitten molemmin puolin Ruotsissa ja Suomessa laulettu. No nyt sitten puhutaan kovasti niistä arvoista ja mikä on se ihmisen se syvä ydin. Mikä Katri, voiko sinut määritä liberaaliksi vai konservatiiviksi? Miten sä itsesi määrittelit? Mulle vapaus on hyvin tärkeää ja minusta jokaisella täytyy olla vapaus. Vapaus omaan elämäntapaansa, vapaus asua missä tahtoo, vapaus ajaa autolla ja syödä mitä parhaaksi katsoo. Mutta samalla se, että joku voi määritellä varmaan, että on joissakin asioissa liberaali, minä olen aina vapauden puolella. Mutta sitten mulle kyllä perinteet on hyvin tärkeitä ja ne varmaan on myös konservatiivisia arvoja. Me pidän hyvin suuressa arvossa perhettä. Kirkko on tärkeä tekijä, tekee paljon hyvää yhteiskunnassa, vaikka ei uskoisikaan. Niin myös tämän kaltaisia asioita kannattaa aina arvostaa. Ja on itsestään selvää, että me on isänmaallinen ihminen. No, tämä on ehkä vähän intiimi kysymys, mutta jos kysytään ihmisestä jumalasuhdetta, niin miten sä määrittelisit sen, jos näin rohkeinen kysyy? No se on hyvin henkilökohtainen, kuten totesitte. Ja tietenkin mie työskentelen maallisen vallan parissa. Jokaisella on oma uskonsa, mulla on omanlainen usko, mutta mie arvostan hyvin korkealle sitä työtä, mitä vaikkapa kirkko Suomessa tekee vähäosasten hyväksi. Ja siksi vaikka jokainen ei uskoisikaan, niin minusta kuitenkin sitä työtä kannattaa aina arvostaa, mitä kirkko tekee. No sitten tulit ylioppilaaksi ja lähdit eteenpäin ja lähdit sitten Lapin yliopistoon lukemaan yhteiskuntatieteitä. Minkä ihmeen takia juuri yhteiskuntatieteet? Minua kiinnosti, miten maailma toimii ja minua kiinnosti kansainväliset kysymykset, joten se, että päädyin ja pääsin opiskelemaan Lapin yliopistoon kansainvälisiä suhteita, niin se oli hieno asia ja olen ikuisesti kiitollinen siitä kotiyliopistolle, niin että sain siellä viettää aikaa. No, olet nyt yhteiskuntatieteiden maisteri, osaat kieliä, englanti, ruotsi, venäjä, ranska. Tällainen kielitaito on poliitikkojen keskuudessa erittäin harvinaista. Miten tärkeää on esimerkiksi kansainvälisessä yhteyksessä se, että pystyy ja kykenee keskustelemaan sitä ja täydellisesti tajuamaan ja olemaan siinä small talkissa mukana? Kyllä se on tärkeää. Pystyy luomaan totta kai henkilökohtaisia kontakteja, ystävyyssuhteita, mutta pystyy ennen kaikkea seuraamaan maailmaa. Ja se, että pystyy itse lukemaan, mitä tapahtuu Ranskassa tai mitä Venäjän mediassa kirjoitetaan tai muuta, niin jotta voi seurata, mitä maailmalla tapahtuu, niin täytyy osata kieliä. Ja kieli on kyllä myös usein se avain siihen kulttuuriin. Olit myös Pietarissa vaihdossa vuoden ja tutustut tähän pohjoisen tai sanotaanko Venäjän toisen Pohjolan pääkaupunkiin sitten vuoden aikana. Minkälainen kokemus se oli? No joo, mä olin itse asiassa lähemmäs pari vuotta sitten kaiken kaikkiaan lähestulkoon siellä. Ja Pietarihan on upea kaupunki.
Ja opiskelijalle tietenkin se on hieno paikka. Minä olin lähempänä oman kotimaani pääkaupunkia Pietarista, mitä on omalta kotiseudulta Pohjois-Suomesta. Silloin toki aika oli vielä erilainen ennen Ukrainan kriisiä ja kaikkea siihen liittyvää maiden välistä jännitteiden tiukentumista. Mutta kielitaidon, kulttuurin, oman maailman katsomuksen avoimuuden kannalta, niin on kiitollinen, että sain viettää siellä aikaa. Miten tärkeä mielestäsi Venäjä on Suomelle? Ei varmaan ole Suomen historiassa toista maata, joka olisi ollut niin merkittävä. Joten vaikka se ei ole suinkaan aina hyvässä mielessä sitä ollut, mutta sitä on aika vaikea irrottaa Suomen historiasta. Joten kyllä yhteiskunnallisten päättäjien on syytä tietää, mitä Venäjällä tapahtuu. No sitten lähtöpolitiikkaan. Mikä sai sinut lähtemään sinne? Oliko sulla joku semmoinen esikuva keskustalaisissa, että sä ajattelit, että haluat ehdottomasti sinne, vaikka Marjatta Väänänen tai joku tämmöinen esikuva? Mulle tärkeää oli se, että nuorena, kun me liityin keskustan nuoriin, että kaikilla nuorilla on yhdenvertaiset mahdollisuudet rakentaa elämää eteenpäin. Ja se on oikeastaan se perusvire ja syy, miksi minä edelleenkin olen mukana yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa, että onhan kaikilla nuorilla mahdollisuudet harrastaa ja opiskella ja rakentaa elämänsä eteenpäin. Sitten kun perehtyi hieman tarkemmin myös siihen, että minkälaisia hahmoja ja poliitikkoja keskustassa on vuosikymmenten saatossa ollut, niin kyllä Kerttu Saalasti on yksi semmoinen, joka on tehnyt valtavan vaikutuksen. Nainen Oulun yliopiston takana ja erittäin vahva aluepoliitikko ja yhdistettynä sivistykseen ja korkeakoulutukseen. Kiitos Katri. Mennään nyt mainostauolle ja keskustellaan lisää asiasta. Menemme mainostauolle ja pysykähän kanavalla ja katsokaa aina Dosentti. Tervetuloa Dosenttiin. Meillä on täällä vieraana keskustan puheenjohtaja Katri Kulmuni ja hänen kanssaan keskustellaan vähän suomalaisesta politiikasta. Katri, 2015 sinun elämäsi mullistui. Pääsit eduskuntaan ennätysäänisaaliilla. Minkälainen muutos tämä oli sinun elämässäsi? On hyvin arvokasta, että saa edustaa Lapin ihmisiä valtiopäivillä ja tehdä työtä heidän puolestaan ja samalla toki kaikkien suomalaisten puolesta. Joten olen hyvin, hyvin kiitollinen sitä työstä, mitä saan tehdä. Sä toimit ikään kuin sen Lapin edustajana ja se on tietysti kunniavirka, mutta myös samalla aikamoista tappelua sen itse alueen puolesta, koska verrattuna tähän muuhun Suomeen, niin se on kuitenkin aina vähän siellä niin kuin pikkuveljeasemassa. Miten lappilaista etua puolustetaan? No maantieteellisesti sehän on lähes puolen Suomen alue. Ja on tietenkin erittäin arvokasta, että saa toimia yhtenä 7 lappilaisena kansanedustajana. Mutta ne asiat, joita Lapin ihmisten eteen tekee, niin kyllä ne ovat samankaltaisia asioita kuin monilla muillakin alueilla tai miksi ei täällä pääkaupunkiseudullakin. Joten kyllä se, että lapset pääsevät hyvin kouluihin ja ikäihmiset saavat hoivaa lähellä ja palvelut pelaa, tiestö on kunnossa, niin kyllä ne ovat tärkeitä kysymyksiä Uuttamaata ja Helsinkiä myöden. No sitten tätä ennen kuitenkin olit 2010-2011 Paavo Väyrysen lehdistöavustajana ja jokaisella meillä suomalaisella on oma suhteemme Paavo Väyryseen ja hän on hyvin, hyvin kiistelty hahmo. Miten minkälaisena näet hänen roolinsa keskustassa? No Paavo on legenda ja hänen merkityksensä erityisesti puolueen historiassa on ollut hyvin vaikuttava, ei sitä voi kiistää. Olen tietenkin parempi niin, että Paavo ei enää puuhastele muiden puolueiden kanssa. No onko Paavolle vielä käyttöä keskustassa? No sen hän ratkaisee itse. Ja jokainen meistä on siinä asemassa, mihin kansanvalta asettaa. No sitten keskustan nuoret voimat löysivät sinut ja halusivat sinut varapuheenjohtajaksi vuonna 2016 ja uusit paikkasi varapuheenjohtajana 2018. Pääsit puolueen terävimpään kärkeen. Miten kovaa se politiikka iski siinä vaiheessa? Varapuheenjohtajana
tietenkin koitti tukea sitä puoluejohtajan ja keskustan hallitusryhmän, eduskuntaryhmän työtä ja samalla rakentaa sitten uutta ja tulevaa. Minä varapuheenjohtajana vastasin ohjelmatyöstä ja satojen sivujen mittaisia kokonaisuuksia kaikkinensa sitten saimme aikaiseksi ja meillä oli hyvät linjaukset, joista oli meille kovasti apua hallitusneuvotteluissa. Mutta se terävin kirkkaus niistä varmasti uupui, että keskusta ajatteli liiasti sektoreita ja asioita. Tämän me haluamme liikennepolitiikassa ja tämän maataloudessa, energiassa, mutta se suuri kuva, mitä tarjoamme suomalaisille, niin se jäi varmasti epäselväksi, koska sitten vaaleissa hävisimme 19. Ja nyt kun olen kiertänyt Suomea varsin paljon ristiin ja rastiin, niin minä väitän tietäväni, miksi keskustan kannatus on sitä, mitä se on. Suomalaiset eivät luota keskustaan ja keskusta ei ole ollut kansan keskellä. Se on jollain lailla noussut jalustalle ja minun tehtäväni on palauttaa suomalaisten luottamus keskustaan. Keskustahan on hyvin elämänmakuinen ja rouhea kansanliike ja sellainen kai on itse kunkin elämäntarina myös. Tämä kuulostaa erittäin hyvältä, mutta saanko kysyä vielä, mikä on se konkreettinen keino, millä tavalla se keskusta tulee sinne ihmisten luokseen? Keskustan täytyy olla läsnä kaikessa siinä työssä. Näkyä mielipidepalstoilla, olla sosiaalisessa mediassa, YouTubessa. Meillä on valtava kenttä kesänkin mittaan pystyttänyt telttaa ja keittänyt kahvit ja tarjonnut makkarat. Ja puolueen täytyy pystyä monistamaan se niin, että kaikki alla on pöhinää. Ja sitten se aatteellinen puoli, minkä keskusta tarjoaa, niin minun mielestäni ei ole oikein, että vaikkapa kaupunginosat eriytyy. Meillä on kaupunginosia, joissa oppimistulokset ovat jatkuvasti matalampia tai työttömyys korkeampaa tai äänestysaktiivisuus matalampaa. Meillä on alueita, joissa ihmiset kokevat, että heistä ei välitetä. Ja niin ei voi olla. Ja tähän keskustan täytyy tarjota suomalaisille uskoa ja tulevaisuuden toivoa siitä, että keskusta on suomalaisten puolella ja me hoidamme nämä asiat kuntoon. Joku kommentaattori on sanonut, että keskustan ongelma oikeastaan liittyy tähän, että se on tietyllä tavalla menettänyt sielunsa. 2019, kun se meni hallitukseen, niin se ikään kuin, se sai paljon, mutta se oli tämmöinen faustinen kauppa. Se myös, kun se sai paljon, se menetti sitten sielunsa. Miten kommentoisit? Pelkkä hallituspolitiikka ei tietenkään riitä, vaan keskustan täytyy tehdä aina myös omaa tulevaisuustyötä ja tarjota se suomalaisten käyttöön. Hallituksessa me ajamme myöskin asioita, jotka ovat suomalaisille tärkeää, se, että yhä useampi pääsee töihin, että talous on vahvalla pohjalla, uusiutuvaa energiaa edistetään, perhevapaa-uudistus saadaan tehtyä. Mutta yksistään hallituspolitiikka ei riitä. Keskustan täytyy olla aina enemmän kuin vain hallitus. No, minä sitten 2019 lopun tapahtumiin. Antti Rinne joutui eroamaan. Hän joutui poliittiseen kurimukseen. Ja oliko kysymys siitä, että keskusta halusi, että parlamentarismi toteutuu Suomessa? Että jos luottamusta ei ole, niin silloin joutuu poliitikko lähtemään. Valitettavasti pääministeri oli joutunut tuohon postivyyhtiin liittyvässä kokonaisuudessa sen kaltaiseen tilanteeseen, että se heikensi koko hallituksen toimintakykyä. Ja näin hän katsoi sitten parhaaksi pyytää eroaan. Oliko kysymys sitten jättämään vendettasta, että nyt maksetaan potut pottuina? Ei. Niillä asioilla ei ollut mitään tekemistä keskenään. No sitten mennään tähän kesäkuuhun 2020, jolloin viidentenä päivänä erosit valtioneuvoston jäsenyydestä. Sinut yhdistettiin tähän Tekir-yhtiölle maksettuihin henkilökohtaisiin valmennuksiin ja syntyi mediamyrsky. Sinä kuitenkin erosit ja maksoit sitten saamasi koulutuksen takaisin. Ja nyt kun katsotaan jälkeenpäin, retrospektiivisesti katsotaan, niin näyttää siltä, että tässä oli kysymyksessä avustajan toiminta, josta sitten et ollut selvillä. Onko tämä oikea tulkinta? Poliittisen johtajan tehtävä on kantaa poliittista vastuuta. Vaikka minä en tiennyt kaikesta siihen liittyvästä, niin minun tehtäväni oli kantaa vastuuta ja suojella hallituksen toimintakykyä ja suojella Suomen keskustaa. Katri, se oli hyvin
hyvin harvinaista se, mitä teit, eli erosit tämmöisessä tilanteessa ja kannoit sen parlamentaarisen vastuun. Minkälaista tukea kentältä tuli sinulle sen jälkeen? Poliittisen johtajan tehtävä on kantaa sitä vastuuta. Ja toki olen saanut myös ihmisiltä paljon sympatiaa ja yhteydenottoja, joissa he ovat myös kannustaneet eteenpäin. Mutta en kiistä, se oli kova ja vaikea päätös, mutta en minä myöskään syytä ketään. No entä jos sanotaan, että jos olisit mies, niin olisiko kentältä tullut kokonaisvaltaisempi tuen osoitus sinulle? Eli onko tämä sukupuolikysymys? En usko, että minun sukupuolinen on mitään tekemistä tämän asian kanssa. Joka tapauksessa tilannehan johti siihen, että nyt ollaan tässä, että te kierrätte tätä kenttää. Sinä olet saanut haasteen, Annika Saarikko on tullut siihen mukaan tähän kentälle. Ja nyt tietysti kysymys kuuluu, että minkälaisen puheenjohtajan keskusta saa. Mutta oikeastaan tämä valintahan on koko Suomen valinta, koska siinä sitten katsotaan, että minkälaisessa hallituksessa tullaan menemään eteenpäin. Miten onko tämä kilpailutilanne jotenkin kiristänyt teidän välejä esimerkiksi Saarikon kanssa? Minä koen, että minun työni puolueen johtajana on vielä kesken. Ja minun työni mitataan kansallisissa vaaleissa, joissa keskustan täytyy menestyä kuntavaaleissa. Minä ajan sen kaltaista linjaa ja johdan keskustaa niin, että meille tärkeää on alueellinen tasa-arvo, meille tärkeää on vihreys, meille tärkeää on sosiaalinen oikeudenmukaisuus ja edistys. Aina mennään eteenpäin. Ja jos jollakin muulla on joku toinen linja, niin hän sitten esittää sen. Eli onko tämä tämmöinen tulkittavissa, että tämä kilpailijasi edustaa sitten sitä toista linjaa? No minä edustan tätä äsken kuvailemaani linjaa ja menen sillä eteenpäin. Joka tapauksessa kysymys on oikeastaan myös isosta asioista itse keskustan kannalta, koska on paljon puhuttu siitä, että alueet Suomessa on tuntevat olonsa hylätyksi. Eli on syntynyt se häviäjien Suomi. Miten tämmöisessä tilanteessa voidaan puolustaa maaseutua? Keskustan täytyy olla tietenkin vahva, jotta se voi ajaa niitä asioita, jotka sille on tärkeitä. Vaikkapa harvaan asuttujen alueiden tilanne, mutta se koskee samalla lailla myös sitä, että miksi meillä on vaikka pääkaupungissa alueita, joissa on kaupungin osien välillä eriarvoisuutta. Se on aivan samalla lailla alueellisen epäoikeudenmukaisuuden kysymys ja sitä minä en hyväksy. Keskustassa on kuitenkin kysymys aina siitä, että mennään eteenpäin. Että kuinka me päästäisiin irti vaikkapa saastuttavista polttoaineista. Minä uskon, että me voimme tehdä sen niin, että me luomme tähän maahan paljon työtä suomalaiselle teollisuudelle ja sitä kautta hyvinvointia suomalaisille työpaikkojen kautta. Ja kun tehdään niitä uudistuksia, koskee se vaikkapa sosiaali- ja terveyspalveluita tai perhevapaita, niin niiden täytyy olla aina oikeudenmukaisia ja edistyksellisiä niin sosiaalisen näkökulman kautta. Ja sen puolesta minä toimin. Kiitos Katri. Mennään nyt mainostauolla ja keskustellaan vähän lisää vielä kolmannessa osiossa tästä asiasta. Ja pysykähän aina kanavalla ja katsokahan aina dosenttia. Tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana Katri Kulmuni, keskustan puheenjohtaja. Hänen kanssaan keskustellaan isoista asioista, jotka vähän järisyttävät Suomea. Ja tietysti tärkein ehkä niistä on tuleva puoluekokous keskustalla. Se on syyskuussa. Ja nyt jos mennään salaliittoteorioiden puolelle, Pau Väyrynen on sanonut, että tässä puolueessa toimii joukkue, joka toimii kulisseissa. Miten luonnehtisit näitä väitteitä? Onko siellä tämmöinen hämärämiesten joukko, joka suhmuroi siellä takana? Keskustaa johtaa puoluekokouksessa valittu puoluejohto. Aivan kansanvaltaisesti. Eli ei mitään tällaista salaliittoa ole, eikä,
eikä tällaista, niin kuin Paavo sanoo, että se on, valta on kaapattu. Puoluekokous päättää, minkälainen on keskustan puoluejohto. Okei, joka tapauksessa niin hallituksen tulevaisuus on todella haastava. Nyt budjetin ohella syksyllä käsitellään varmasti isompia asioita, ja niistä tärkeimpiä on energiapolitiikka. Vihreäthän esitti juuri, että jos näitä asioita, tätä turvetuotantoa ei saada loppumaan, niin vihreät lähtee hallituksesta. Onko tämä hyvä hallituspolitiikka, että uhataan erolla joka käänteessä? Uhkailu ei ole kovin rakentavaa yhteisten tavoitteiden eteenpäin viemiseksi. Ja mä ajattelen, että siinä vihreydessä itse asiassa on hirvittävän paljon yhdistäviä tekijöitä tämän hallituksen puolueilla. Yli 90% meidän energian päästöistä tulee ulkomailta tuodusta tuontiin fossiilisesta polttoaineesta, öljystä, kivihiilestä, maakaasusta. Ja kuinka me näistä päästään aikaa myöten eroon on valtavan mielenkiintoinen kysymys. Ja minä ajattelen, että se pystyy tarjoamaan suomalaisille hurjan määrän uutta työtä. Jos ajattelee yksistään vaikkapa puukuitua, mitä kaikkea siitä voi tehdä. Siitä on tehty tähän maahan iso teollisuuden ala, pahvia, paperia, sellua. Mutta sillä samalla puukuidulla voidaan korvata vaikkapa muovia tai tehdä kangasta, joten uuden tekniikan tuomat mahdollisuudet ovat aivan rajattomia. Eli onko Sanna Marinin hallitus itse asiassa vihreä hallitus? Kyllä minä ajattelisin, että se on nimenomaan punamulta hallitus, jota sitten on täydennetty muutamalla muulla puolueella. No mennään vielä näihin vihreisiin. Heillähän on kovat tavoitteet tässä ja itse asiassa kaksi asiaa. Tietysti energia-asia on toinen, mutta toinen on maakuntauudistus. Miten tärkeä se on keskustalla? Keskustalle on tärkeää suomalaisten palvelut ja että ikäihmiset pääsevät palveluiden ääreen, missä tahansa he asuvat tässä maassa. Lapset pääsevät neuvolaan ja että palvelut ovat lähellä heitä. Ja se, että maakunnissa voitaisiin päättää sosiaali- ja terveyspalveluista enemmän, niin kyllä se kansanvaltaisuus on meille tärkeä asia. Ei kaikkia päätöksiä tarvitse tehdä pääkaupungissa, joten sikäli kansanvalta on meille tärkeä asia. Palaan vielä tähän vihreiden rooliin. Näyttää siltä, että hallituksen toiminta ikään kuin värittyy. Kaikessa tulee tämä vihreä näkökulma. Ja onko nyt näin, että vihreät kiristää, jos näin saan käyttää tätä tämmöistä sanaa, pakottaa ihmiset asumaan tiukasti jossain radan varrella ja käyvät autoilun kimppuun, nostavat polttoaineiden veroja ja vastustavat tätä ns. Traditionaalista elämäntapaa ja lopulta käyvät vielä lihansyönnin kimppuun. Että eikö se vähän niin kuin pelota istua samassa hallituksessa tällaisten henkilöiden kanssa? Keskusta on ollut hallituksessa kommunistienkin kanssa ja siitäkin selvittiin. Mutta minua kyllä vaivaa sellainen elämäntapa moralisointi, mitä on tullut. Ihmiset osaavat kyllä itse päättää, mitä he suuhunsa laittavat, missä asuvat, minkälaisella autolla ajavat. Joten semmoinen sormen heristely ja elämäntapa moralisointi ei ole se, mitä keskusta kannattaa ja minun johtama keskusta ajaa. Vaan se, että ihmisillä on vapaus tehdä niin, kuten he parhaaksi itse katsovat. Ja se, että sinne auton tankkiin saisimmekin kotimaista jätepohjaista polttoainetta enemmän tai uusiutuvia raaka-aineita enemmän, niin se on se asia, minkä puolesta keskusta tekee työtä. Et me emme ole kieltämässä vuoron perään erinäköisiä asioita, vaan me olemme mahdollistamassa ihmisille vapauden tehdä juuri niin kuin he parhaaksi katsoo. Ja minua ihmetyttää se, että miksi sitten välillä aina tuntuu, että syytetään haja-asutusalueilla pitkien etäisyyksien päällä asuvia ihmisiä, vaikka kulutushan on paljon suurempaa siellä, missä on vaurautta ja ehkä tiiviimpääkin asumista. Ja silloin tietenkin aina se, että kaikki elämä täytyy olla kestävää, on se, minkä puolesta keskusta on. No nyt kun nämä koronaluvut on tulleet, ne ei ole niin pahat kuin luultiin, mutta uusi aalto on tulossa ja todelliset madonluvut taloudessa paljastuu. Ja kysymys kuuluu, kumman keskusta haluaa pelastaa? Suomalaisten talouden ja elämän vai sitten globaali ilmaston? Suomalainen talous ja teollisuus auttaa kyllä myös siihen, että jos me teemme täällä maailman puhtaimmissa tehtaissa laadukkaita tuotteita ja myymme niitä maailmalle, niin se auttaa myös sitten globaalistikin vähentämään niitä ilmastopäästöjä. Mutta on hyvin tärkeää, että se teollisuus on täällä Suomessa.
Ja sen takia me olemme tehneet päätöksiä vaikkapa siitä, että teollisuuden sähkövero lasketaan sinne aivan minimitasolle, jotta meidän suomalainen teollisuus olisi kilpailukykyinen ja nimenomaan tähän maahan tulee niitä työpaikkoja, koska se on se, mikä auttaa meidän taloutta ja sitä kautta me voimme tehdä myös niitä ilmastoa auttavia toimia. Tuolla toreilla ja turuilla puhutaan siitä, että ihmiset pelkää, että ihmisen elämän ainoa tarkoitus on maksaa sähkölaskut. Että onko keskustassa tulossa tähän jonkunnäköinen pelastus, tähän, että maksetaan siirtomaksuja, kalliita sähkömaksuja, jotka koko ajan kasvaa ja ollaan niin kuin hukassa. Mitä keskusta aikoo tehdä sille? Itse asiassa jo ollessani elinkeinoministeri niin laitoin liikkeelle sen sähkön siirtohintoja koskevan lainsäädäntötyön ja se oli tulossa jo tänä keväänä eduskuntaan, mutta koronan takia kaikki on sitten siirtynyt ja syksyllä eduskunta saa käsiteltäväksi lainsäädännön, jolla suitsitaan sähkön siirtohintoihin kohdistuvaa nousupainetta. Ja vielä enemmänkin varmasti täytyy tehdä, uskon, että uusi teknologia meitä siinä tulee auttamaan, koska ihmiset kieltämättä eivät pidä sitä oikeudenmukaisena, että kun sähkö pohjoismaisilla markkinoilla on varsin edullista, mutta siirtohinnat ovat varsin korkeita, joten sitä hintojen korotuspainetta meidän täytyy pystyä hillitsemään. No entä sitten tämä elvytyspaketti? Kansalaisille se on äärimmäisen vaikea pala ja puhutaan siitä, että se ei oikeastaan olisi perustuslain mukainen ollenkaan. Minkä takia keskusta hyväksyi 8 miljardin rahansiirron etelä? Miksi? Se, että Euroopan talous elpyy tai Yhdysvaltojen talous elpyy, on tietenkin Suomelle vientivetoisena maana erittäin tärkeää. Mutta sitten se, että korona ei ollut ei Italian, ei Espanjan tai Ranskankaan talouspolitiikan seurausta. Se, että monet maat ovat eläneet yli varojensa, ei voi olla syy sille, että luodaan jonkinlaisia pysyviä tulonsiirtomekanismeja ja tämä ei voi olla mikään pysyvä mekanismi. Tämä liittyy vain koronaan ja sen hoitamiseen. Minä en kannata yhteistä velkaa tai yhteistä eurooppalaista valtiovarainministeriä tai liittovaltiota. Jokaisen maan täytyy hoitaa itse oma talouspolitiikkansa ja tämä koskee muuten myös Suomea, kun me otamme paljon velkaa. Mutta se, että me koronassa nyt autamme Eurooppaa pääsemään jaloilleen, niin se on tärkeää myös Suomen teollisuudelle ja viennille. No mennään, Katri, nyt sitten tämmöisiin lopun isoihin asioihin, kysymyksiin. Suomen sisäinen poliittinen tilanne näyttää polarisoituvan. Tulee kaksi eri siipeä. UKK, siis Urho Kaleva Kekkosen perintöhän oli se, että yritetään saada kaikki puolueet mukaan rakentamaan tätä yhteistä Suomea. Voisiko keskusta olla tässä tämmöinen isänmaan pelostaja, joka pystyisi kutsumaan veljet samalle torille, veljet tai siskot samalle torille? Keskustahan on nimensä mukaisesti Suomen keskusta, ei mikä tahansa keskusta. Ja puolue, joka on noussut nimenomaan tämän maaperän mullasta. Aika monet muut ovat maailman tuulista enemmän tai vähemmän tuontitavaraa. Joten kyllä minä ajattelen, että Suomen keskustan tehtävä on nimenomaan yhdistää erilaisia alueita, erilailla ajattelevia ihmisiä, koska me emme voi hyväksyä eriarvoisuutta, on se sitten kaupungin osien tai ihmisten välillä. Joten siksi nimenomaan se suomalaisuus sisäänottavana asiana, että tehdään työtä tämän maan eteen, niin minun mielestäni kaikista parhaiten tiivistyy Suomen keskustassa. Mutta onko keskustella lihaksia siihen, kun näyttää siltä, jotkut sanoo, että puolue kääpiöityy. Pystyykö se, kykeneekö se tähän tehtävään? Kyllä keskusta kykenee siihen, mutta se vaatii kovaa työtä, kansan luottamusta, kentän kautta koukkaamista ja näköalan luomista ihmisille, jotka nyt kokevat toivottomuutta. Keskusta on onnistunut siinä vuosisadan ja kyllä alueellisen tasa-arvoon ja oikeudenmukaisuuteen, vihreyteen ja edistykseen liittyvät teemat ovat sen kaltaisia, jotka tässäkin ajassa ihmisiä puhuttelevat. No sitten vielä tämä kokemus tästä, kun sä kunnioitit parlamentarismia ja erosit. Joka tapauksessa kriisi on nyt tehnyt susta, sanotaanko ehkä vahvemman ja voimakkaamman johtajan. Miten tärkeää se on, että johtaja on ollut vaikeassa tilanteessa ja nousee sieltä? No eikö ne parhaimmat kapteenit ja johtajat aina joudu selviämään aikamoisten myrskyjen
läpi, joten minä olen saanut vuosi sitten mandaatin johtaa ja sille haen jatkoa ja voin kertoa, että sitä mandaattia olen myös hallitustyössä varsin painokkaasti käyttänyt. Entä sitten muutama lyhyt kysymys. Oletko sitä mieltä, että valtion pitäisi alkaa kouluttaa imameja? Ajattelen, että valtiolla on kyllä paljon muitakin tärkeitä tehtäviä kuin valtiollisten imaamien kouluttaminen. No sitten Katri, sun poliittinen tulevaisuus on vielä alussa. Mutta jos näin isosti ajattelet, minkälaisia asioita haluaisit olla tälle isänmaalle tekemässä? Jos nyt ihmiset kysyy sulta, mikä on sun suuri tehtävä? Ajattelen, että Suomen täytyy jäädä paremmassa kunnossa seuraaville sukupolville. Se, että alueiden ja ihmisten välinen eriarvoisuus vähenisi, että me pääsisimme irti niistä saastuttavista polttoaineista ja että joka ikinen uudistus, jonka me teemme, niin vie tätä maata parempaan ja tasa-arvoisempaan suuntaan, koskee se niin sosiaali- ja terveyspalveluita tai perhevapaita, ja sen puolesta Suomen Keskusta on. Eli sä unelmoit minkälaista Suomesta? Sellaisesta, joka on yhtenäinen, joka on tasa-arvoinen ja joka elää luonnonmukaisuuden kautta siten, että me emme jätä seuraaville sukupolville saasteita jälkeemme, vaan pystymme jättämään kaikki asiat paremmassa kunnossa. Ennen kaikkea, että Suomi on yhtenäinen maa, jossa ei kaupungin osien tai alueiden välillä ja sitä kautta ihmisten välillä olisi sellaisia eriarvoistavia tilanteita, mitä tällä hetkellä näemme. Kiitoksia Katri haastattelusta. Kiitos. Dosentti jatkaa näiden tärkeiden asioiden kertaamista ja meille tulee vielä muutama muukin keskustavaikuttaja keskustelemaan meidän kanssamme. Sen takia kannattaa aina katsoa Dosenttia.